Nyt palelee paljon. Otetaan lyhyesti. Matkanteko tänään oli selvästikin todella raskasta. Miten purkaisit päivän kilpailun? No se oli kaikki millilleen mitä sitä. Tänään irti lähti ja 42 kilometrin tuli pääryhmän mukana. Ei kerta kaikkia lähtenyt enempää, mutta eilen jo puhui, että syy miksi lähdettiin, niin oli pääasiassa se, että huoltoryhmälle halusi näyttää, että pystytään onnistumaan. Ja meillä oli tänään loistava suksi. Varmasti reilusti kisan paras suksi ajoittain. Mutta ei. Enempää ei pystynyt tänään vetämään. Kyllä. Kerro vähän siitä, että kuinka raskasta se oli. No, ei varmaan tarvii enempää kertoa. Ei. Kiitos.